Uskotko viruksiin? Kyllä. Ja sitten seuraava kysymys on, että miten perustelisit sen väitteen sellaiselle, joka ei usko viruksiin? Millä tavalla sä tiedät, että niitä viruksia on olemassa? No, ensinnäkin lääkäriala, tämmönen terveysalan ammattilaiset on selittänyt ne aika hyvin. Pakko sanoa, että mä en osaa itse. Ei tässä ole vääriä vastauksia, mä vaan kerään tietoa. No niistä on faktapitoista tietoa viruksista ja ei mulla oikein. No kiitos. Uskotko viruksiin? Joo, uskon kyllä. Ja sitten sama, että miten perustelet sen väitteen niille, jotka ei viruksiin usko? No varmaan vaan sitten, että tavallaan kaikki niinku mitä tällaista faktapoista tieteellistä tietoa löytyy ja sitten justiin näitä kokemuksia, miten niinku itsekin, jos on vaikka kokenut jotain niinku tautia tai muuta. Ja no oikeastaan vaan niinku, että kun jos täällä on perusteltu niinku faktapoisesti, niin kyllä se niinku on tavallaan luotettavaa ja sellaista on. En mä oikein muuta saa sanoa. Kiitos vastauksesta. Joo. Uskotko viruksiin? No, joo, uskon. Ja sitten että miten perustelet sen väitteen sellaiselle ihmiselle, joka ei usko viruksiin, että mistä sä tiedät, että viruksia on olemassa? Vaikea kysymys, en mä pysty vastaamaan siihen. Tai en mä tiedä oikeastaan, mitä mä vastaisin siihen. Ei tässä ole vääriä vastauksia. Jos et tiedä, niin sekin käy. En mä tiedä, mitä mä vastaan tohon. Selvä. No, kiitos. Kiitos. Videon loppuun vähän haastattelen omia pohdintoja haastattelujen tekemisen vaikeudesta ja itse aiheestakin. Alkuperäinen tarkoitukseni oli saada selville niin kattavasti kuin mahdollista Helsingissä asuvien tai siellä matkailevien ihmisten käsitykset viruksista. 1. Uskovatko he viruksiin? Ja 2. Miten he perustelevat omat uskomuksensa, eli esimerkiksi mistä he tietävät, että viruksia on olemassa. Olisin tarvittaessa kysynyt asiaa myös toisin päin, mutta kukaan ei vastannut ensimmäiseen kysymykseen kieltävästi. Tämän videon oli tarkoitus kehittää dialogia viruksiin uskovien ja viruksia kieltävien välillä. Olisin ollut tyytyväinen, jos olisin saanut vähintään 10 vastaajaa. 3 on todella vähän, mutta se ei ole haastattelusta kieltäytyvien vika, vaan se on minun ongelmani. En varmaankaan ole kovin hyvä saamaan ketään haastateltavaksi, en ainakaan vielä. Tämän keikan perusteella olen nyt sitä mieltä ainakin. Eli petrattavaa siis on, mikäli aion vastaavia juttuja tehdä vielä joskus jatkossa. Tämä video on siis valitettavasti tavallaan pelkkä maistiainen pidemmästä videostani, jota ei koskaan syntynytkään, eli vähän niin kuin traileri elokuvasta, jota ei ole olemassa. Iso kiitos niille 3, jotka uskalsivat ja suostuivat haastateltaviksi. Ilman heitä en olisi voinut pitää aiempaa lupaustani tämän videon tekemisestä. Olette kaikki minulle arvokkaita. Niin. Tosiaan tein Helsingissä, tai ainakin yritin tehdä haastatteluja aamupäivällä noin kello 10.30–12.30 aikaan 9.2.2024, niin monelle kuin vain sain suostumaan tähän haastavaan aiheeseen. Kylmän ilman vuoksi tein haastattelut sisällä. Menin ensin foorumin aulaan Rautatientorin lähelle ja sain lukuisten kieltäytymisten jälkeen kuitenkin yhteensä 3 haastattelua aikaiseksi. Lopulta 2 vartijaa tulivat keskeyttämään työni, koska foorumin tiloissa haastattelujen tekeminen ei ollut sallittua. Jatkoin tai yritin jatkaa töitäni Rautatientorin aulassa, ylä- ja alakerrassa. Tämä oli siis yksi niistä paikoista, joita vartijat ehdottivat minulle, ja ihmiset olivat siellä vieläkin kiireisempiä. Kiire oli siis yleisin syy haastattelusta kieltäytymiseen. Oli niitä muitakin syitä, muun muassa liian inhottava aihe, tai ei vaan haluttu näkyä kamerassa, taikka kieltäydyttiin jostain tuntemattomasta syystä. Aina ei kerrottu syytä kieltäytymiselle. Poistuin sisältä mennen takaisin ulkoilmaan, ja jäin hetken miettimään, jatkanko vielä yrittämistä jossain muualla, vai annako olla.
Päätin vetäytyä ja jatkoin matkaani sukulaisteni luo. Ennen sitä eräs nainen lähestyi minua ja pyysi 2 euroa. Oli kuulemma 4. Annoin 2 euroa hänelle ja sanoin, että pyydä sitten lisää joltakulta toiselta. Myöhemmin näin hänen polttelevan tupakkaa. Toivottavasti hänen kaikki rahansa eivät menneet tupakkaan, vaan hän sai myös syödyksi. Jätän haastattelujen tekemisen toistaiseksi tauolle. Tällaisten jatkuvien kieltäytymisten sarja uuvutti minut aivan täysin. Jatkan näitä hommia vasta sitten, jos tai kun olen vahvempi sekä taitavampi haastattelija. Jatkossa on opittava kestämään torjutuksi tulemisen tunnetta, sekä myös sitä inhottavaa tunnetta, joka aiheutuu siitä, kun kokee epämukavuutta toisten häiritsemisestä omalla tunkeilullaan. Näiden molempien tunteiden kanssa on opittava elämään, tai muuten näistä hommista ei voi tulla yhtään mitään. Epämiellyttävät ajatukseni välillä halvaannuttivat haastattelujen pyytämisen, yrittämisen, ja oli pakko pitää välillä taukoja voimien keräämiseksi ennen uutta yritystä. Olen ihan 100% varma, että naisen kannustuksella selviäisin epävarmuudestani ja muista hankalista tunteistani nopeammin ja varmemmin, mutta on mentävä niillä eväillä, joita on tähän mennessä onnistunut hankkimaan. Minulla oli jo ennen keikan alkua ramppikuume. Olin lähes varma, etten pysty hommaa suorittamaan. Lupasin kuitenkin aiemmassa videossani, että teen sen, vaikka keikka menisi miten huonosti, ja minulla on tapana pitää lupaukseni. Ensi kerralle en sitten tee lupauksia, joten katsotaan mitä tuleman pitää.